Moi. Ensimmäisen videon pari. Aiheena yllätys yllätys korona ja siitä rokottaminen, joka on nyt kaikista ajankohtaisin aihe tällä hetkellä. Näin. Mä oon jo aikaisemmin kerran käsitellyt tätä AstraZenecan rokotetta tuossa viime viikon lopulla, mutta se oli toisessa mediassa, niin käy lyhyesti läpi, mitä tässä on taustalla. Eli AstraZenecan rokotteesta vuoti ennen kuin Euroopan rokoteviranomainen EMA antoi sille myyntiluvan, niin tieto, että se olisi yli 65-vuotiaille tehoton. Et sitä suositellaan annettavaksi vain 65-vuotiaille sen alle. Ja mä itsekin niin kuin siinä ihmettelin, kun mä tätä niin kuin jo kerran käsittelin, että mikä tässä on, että sanotaan, että se on tehoton, kuitenkaan avaamatta sitä kansalle, että mitä käytännön merkitystä sillä on, että se on tehoton. Luulisin, että se on niin kuin, jos ei se tehoa, niin sehän on vähän niin kuin hällä väliä. Tokihan niin kuin järkevää, että silloin ei ihmisille pistetä mitään rokotetta, jos sillä ei ole tehoa. Tämän tiimoilta sitten lähdin vähän perkaamaan sitä, että mitä näistä tehoista on puhuttu aikaisemmin. Niin kuin tämän koronahistorian aikana, joka alkoi silloin viime kevättalvesta. Ja siellä mä löysin tämmöisen Iltalehden 18.5. artikkelin, missä tämä meidän rokoteasiantuntija, anteeksi, että täällä on nämä lainausmerkit, Hanna Nohinek, niin häntä on haastateltu kymmenittäin kysymyksiä, ja muutama niistä liittyy musta oleellisesti nyt tähän AstraZenecan rokotteeseen, jota siis suomalaisviranomaiset tai EU ylipäätänsä ei ole laittanut mitään rajoja, kelle sitä annetaan, vaan että sitä suositellaan annettavaksi ihan koko väestölle, niille, joille rokotetta ylipäätänsä annetaan. Ja näissä Iltalehden kysymyksissä, niin no ylipäätänsä tämä otsake koko tässä jutussa on, että jos haluatte etsit 18.5. on Iltalehdessä koronarokote on tulossa jo syksyllä, kaikki eivät sitä saa. Tässä on ensimmäisenä kysytty, että rokotetaanko koko väestö. Nohinek toteaa siihen, että pitäisi olla korkea kynnys lähteä rokottamaan koko väestö. Ja tähän ei mitään toimittaja esitä jatkokysymyksiä, miksi korkea kynnys, miksi. Näitä kysymyksiä meillä on tässä koronan aikana tullut vaikka kuinka paljon. Törkeintähän tässä korona-aikana on ollut se, että kansalaisille ei avoimesti kerrota heidän terveyteen liittyviä asioita. Mä ymmärrän, että poliitikot tekee politiikkaa, mutta terveydellä ei voi tehdä politiikkaa. Terveys on semmoinen asia, josta pitää avoimesti kertoa kaikki yksityiskohdat. Ja niitähän ei olla nyt kerrottu. Et niitä pitää tällä itse lähteä kaivamaan. Näin. Tietysti eihän koko väestöä nytkään rokoteta, että siellä on jotkut lapset ja onko siellä raskana olevat, jotka jätetään tämän rokotteen antamisen ulkopuolelle, mutta periaatteessa tämä koskee kaikkia. Mä pompin täällä näitä kysymyksiä. Täällä sitten kysymys, joka koskee tätä aihealuetta, niin on, että minkälaista näyttöä ikäihmisten suhteen tarvitaan, siis liittyen tähän rokottamiseen. Ja Nohinekki vastaa, että vanhuksilla immuunivasteella tarkoitetaan siis vasta-aineiden muodostumista, niin Nohinek toteaa, että vanhuksilla immuunivaste voi olla matalampi kuin työikäisillä. Jos rokote ei anna ikäihmiselle suojaa tautia vastaan, sen antaminen ei ole hyvä asia. Siis rokotteen antaminen ei ole hyvä asia. Taaskaan kerran toimittaja kysyi, että miksi se ei ole hyvä asia. Jos se ei ole hyvä asia, niin sen kääntöpuolella on yleensä se, että se on jollakin tavalla huono asia. Ja nyt sitten niin kuin tässä pitäisi itse lähteä selvittämään, että millä tavalla se on huono asia. Muutama kysymys eteenpäin ja siellä todetaan, että voiko rokotteella olla haittavaikutuksia. Ja Nohinekki toteaa, että voi.
niistä on myös kokemusta. Rokote voi synnyttää vasta-aineita, jotka eivät ole välttämättä suojaavia, vaan saattavat aiheuttaa vakavamman taudin. Elikkä kun ei synny näitä vasta-aineita, niin kuin iäkkäimmillä niitä ei, on annettu ymmärtää, että AstraZenecan rokote ei synnytä samalla tavalla kuin Pfizerin rokote, se saattaa aiheuttaa vakavamman taudin. Miksi nyt tammikuussa, kun näitä rokoteita annetaan, niin miksi ei tätä haluta avata, eikä Hanna edes ole käsittääkseni missään haastattelussa tätä tuonut esille. Mutta ihmisen kasvoista kyllä yleensä näkyy, kun puhtaat jauhat ja pusseissa. Ja sen takia mä laitoin tämän Hannan lainausmerkkeihin rokoteasiantuntija. Tietysti sehän voi olla, että joku muu suitsee hänen puhumisiaan, että mitä saa päästää ulos ja mitä ei. Näin. No, nyt tammikuussa Hanna on todennut seuraavasti. AstraZenecan joulukuussa julkaistuissa tutkimustiedossa oli mukana hyvin vähän iäkkäitä. Lääkevirastolle toimitetuissa tiedossa iäkkäiden määrä on nohinekin tietojen mukaan suurempi, mutta heitä on edelleen vähän. Jos tutkittavia jossain osaryhmässä, eli ymmärrän, että ikäryhmässä, vähän ja jos COVID-19-taudin ilmaantuvuus heidän keskuudessaan on matala, kiitos tiukasti noudatettujen koronavarotoimenpiteiden, eli ikäihmisessä ei ole ilmaantunut koronaa, koska heitä on suojeltu niin vahvasti, niin Hanna toteaa, että tästä seuraa tiettyjä ongelmia. Ei voida laskea luotettavasti, mikä rokotteen teho tässä ikäryhmässä on, jos taudin ilmaantuvuus on hyvin alhainen. Eli kun tautia on vähän suojelutoimenpiteiden vuoksi ikäihmisissä, niin ei voida todeta, että mikä on rokotteen teho. Sitten Hanna lisää tähän, että se, että ei ole tietoa tehosta, on eri asia kuin että ei ole tehoa. Se on tietysti ihan ymmärrettävää. Mutta toisaalta kansalaisten pitäisi tajuta, että kun ei ole tietoa tehosta, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että siellä voi syntyä tämä ei-toivottu reaktio, että saa vakavamman taudin silloin, kun on rokotettu ja vasta-aineita ei ole syntynyt. Näin. Sitten jatkuu, jos tautia vastaan ei synny immuniteettia, voiko rokotetta valmistaa? Hanna toteaa, tässä on avainkysymys. Täytyy ymmärtää koronataudin aiheuttama immuniteetti luonnontaudin aiheuttamana, eli silloin kun sä saat sen ihan niin kuin tällainen luonnostaan. Ja minkälaisen immuniteetin rokote saa aikaan ja kuinka pitkäkestoinen tämä immuniteetti on. Eli Hanna toteaa, että se on avainkysymys, että tiedetään, minkälainen immuniteetti syntyy luonnontaudista ja minkälainen sitten syntyy rokotteesta ja kuinka pitkä se immuniteetti on näissä molemmissa tilanteissa. Ja näistä kummastakaan ei ole tietoa. Mitään tarkkaa tietoa. Kaikki tyyli vaihtuu päivittäin. Sitten kysytään, onko tällaisista tapauksista esimerkkejä. Hanna Nohinek toteaa, että on. Esimerkkeinä denkuumeen vastainen rokote vuonna 2018. Kun sitä annettiin lapsille, jotka eivät olleet tautia sairastaneet, osa sai vakavamman taudin kohdatessaan luonnonviruksen. Rokotetta on annettu ja kun ei ole syntynyt sitä immuniteettia, niin henkilöt on saanut vakavamman taudin. Toinen esimerkki on SARS-rokote. Sitä annettiin 2002-2003 hiirille ja ne saivat vakavia keuhkoreaktioita, kuten keuhkokuumetta. Näin. Me ollaan nyt mun mielestä niin kuin näissä tilanteissa. Ja kaikesta päätellen kansakunnalle ei kerrota näitä faktoja.
tarkasti. Tässä kansalaisia käytetään vähän niin kuin hiirinä, koekanineina. Tämä on aika törkeää. Mutta jää miettimään näitä ja palataan toivottavasti positiivisimmissa merkeissä seuraavalla kerralla sydämellisesti.